Trofee Hassan 2 kilpailu ja toinen päivä, aamupäivä nimenomaan. Suomalaiset on mielenkiintoiset lähtökohdat. Mikko Ilonen lähti kympijoukosta liikkeelle tuloksesta -3 hyökkäämään kohti kärkeä. Peter Trofee avauspäivä +4 lähti sisuutumaan kentälle. Mitä golfia nähtiinkään? Patu oli 7 alle pari kympin jälkeen toista kierrosta. Vähän hyytyi loppuun. Päivän tulos 69 selkeästi katista läpi. Mikko Ilonen takoi birkkuja ja iikeleitä tauluun totuttuun tapaan. Hän on Marokon kuningas. Pikkuhiljaa ehkä joku vuosi. Ja toivottavasti sunnuntaina voittojuhlissa viimeistään. Mikko pelasi tuloksen 66-6 alle. Ja tässä vaiheessa kilpailusta toisena annetaan mikrofoni herroille. Peter Trofee, kerroit eilisen rundin jälkeen, tänään mennään kutosille. Se tapahtui. Joo, 3 alle tänään oli aika mielenkiintoinen rundi, että mun taisi olla 8 birdiä ja sitten kaikkea vähän muutakin, mutta hyvää peli ennen kaikkea. Pientä jäätymistä oli tuossa lopussa, kun rupesi vähän tuulemaan ja sanoi up and downeen, mutta oli ihan niin kuin hauskaa pelata. Miltä tuntui olla Euroopan Tourin kilpailussa kierrosta 7-10 pelatun jälkeen? No ei se kumma, kyllä siinä vaan rupesi niinku uppoamaan ja se oli ihan se kiva, mutta mä tiedostin kyllä, että siinä on ihan hyvä niitä pöydä on tehdä, silloin tiukkoa rantaväyli edessä, niin tuli vähän niitä pankkiin niin sanotusti. Kerrot sä vähän tuosta loppukierroksesta, millä tavalla nämä bogit tuli, ei nyt mennä mitenkään negatiivisuuteen, mutta... Ei, siis pari huonoa lyöntiä oikeastaan ja niistäkin ihan tosi hyvät niinku nostot. En saanut yhtä niin kuin metristä tai 1,5 metristä paarin sisään. Me tavallaan tuli niin kuin just 11-12 vähän niin kuin hölmöt pokit. Ja nelosille sama homma, en sanoi up and downia. Ja sitten taas vitosella mulla oli 1,5 metriä birdie-putti, en saanut. Kutosella sai semmoisen pidemmän birdin sisään. Ja sitten klassinen 7-reikä, joka muodostui jotenkin vaikeaksi mulle aina tiiltä, niin siinä löin taas, niin kuin, en saanut greenin osumaan, ja poki tulee aina siinä, ettei sen kummempaa. Viimeisellä löin tuohon kuninkaan valliin kiinni, hihan huki, niin poki oli silloin kortissa. Niin, sä oot nyt tuloksessa +1, tänään 3 ja eilen 4 yli. Pääsit selvästi viikonlopun peleihin. Onko vielä tavoite saavutettavissa? No sanotaan näin, että jos tänään mulla on niin kuin noi alku mennyt aina tosi hyvin, niin kuin eilen aloitin kovasti tuulessa hyvin ja tänään aloitin todella hyvin, että mä jotenkin aina hyydyn vähän tuohon loppuun, niin kuin ajatus ehkä vähän ei ole ihan kirkkaimmillaan ja vähän semmoista jarrua on päällä siinä, että sanotaan näin, että jos ottaisi se kokonaisen jarrun pois ja jatkaisi niin kuin samalla lailla, mitä aina aloittanut, niin miksei? Ootko pitänyt iloisen tipsistä kiinni? Kyllä, kyllä. Mulla on käsi tärisee vähän vieläkin, mutta kyllä se... Kyllä mä pidän. Kyllä mä uskon Mikkoa, mitä Mikko sanoo, niin silloin kuitenkin kokemusta tällä rintamalla varmaan, niin pitää uskoa. Näin sanoi, näin tunnelmi. Kiitos Nikki, kiitos Joo. Mikko, on upea toinen kierros Marokossa. Nousi tokalle siellä -9. Millainen tunne? Hyvä tulos, 66, hyvä tulos perjantaina. Tänään oli kuitenkin aika paljon helpommat olosuhteet kuin eilen. Tässä noin, niin nyt tuosta loppupätkällä alkoi vähän tuulemaan. Ja tuuli tulee samasta suunnasta kuin eilen, että siellä on niinku samoja lyöntejä edessä jätkin koko ajan. Ja aika hyvässä asemassa viikonloppuun nähdä. Niin mitä kierros? Pelasit etuisin pari alle ja sitten takaisin aloit oikein kunnolla dunkuttaa. Mä pelasin itse asiassa etuisin paremmin kuin takaisin. Tuossa oli heikkoja vetoja takaisin, oli aika monta. Mutta siellä oli skooraus kohdalla, että sain rokotettua niistä paikoista, mitä oli. Mutta sitten mä löin muutaman myös lähelle, niin se niinku toki auttoi sitä asiaa. Okei, viikonloppuun lähdetään sitten huomenna, kun se aikana tulee eteen. Mutta Marcel Siim, tällä hetkellä sun edessä vielä tietenkään tiedetään, mitä iltapäivän jätkät. Onko sun mitään kovia psyykkauskeinoja hyvällä ystävällä Marcelille? Voi olla, että siellä jotain on, mutta se on ihan hauska päästä Marcelin kanssa pelaamaan. Me ei ole pelattu moneen vuoteen varmaan yhdessä. Tunnetaan tosiaan hyvin toisemme junioriajolta jo. Tosiaan Nasta, jos pojat pysyisivät tuossa takana, niin pääsisi Marcelin kanssa pelaamaan, mutta jos ei nyt ole... Katsotaan, ei osaa sanoa vielä. Minkälaiset tavoitteet viikonlopulle? No tietenkin ylöspäin, että toinen 9 alle tuohon noin vielä putkeen, niin sitten katsotaan missä ollaan, että pitäisi olla aika lähellä kärkeä, että totta kai voitto on niin kuin tavoitteena, se on ihan päivänselvä asia. Näillä mennään viikonloppu, tsemppiä. Kiitos.